Kiitoksia, arvoisa puhemies. Ensinnäkin haluan kiittää komissiota tästä hyvästä aloitteesta. Tällaista aloitetta tarvitaan tällä hetkellä. Me tarvitsemme yhteisiä toimia siitä, että me voidaan kitkeä urheilusta ja liikunnasta, lähinnä tässä puhutaan kilpaurheilusta, siihen liittyviä negatiivisia puolia. Ilman muuta tarvitaan parempaa hallintoa, että tällaista pelien järjestämistä ja korruptiota ei tapahtuisi, vaan urheilu tosiaankin pysyisi sillä kestävällä eettisellä pohjalla, reilun kilpailemisen pohjalla, minkä päälle se on syntynyt jo antiikin ajoista, niin kuin tänäänkin täällä keskustelussa on hyvin käynyt ilmi. Mutta on sekin hyvä muistaa tässä yhteydessä, että meidän täytyy tosiaankin taistella urheilun lieveilmiöitä vastaan, mutta se ei saa olla se koko kuva, mikä urheilusta tulee. Siitä huolimatta, että me tänään käsittelemme negatiivista ilmiötä urheilun sisällä, on hyvä muistaa, että yli 90% urheilun kentästä, urheiluteollisuudestakin on laajasti ottaen, on positiivista ja myönteistä, ihmisiä nostavaa ja jalostavaa, ja sitä kautta ihmisille myöskin toivoa antavaa. Ja tässä suhteessa nämä lieveilmiöt, mitä on hyvä, että niihin otamme selvän linjan, taistelemme yhdessä globaalisti pelien järjestämistä ja korruptiota vastaan urheilussa, ja sitä kautta pyrimme sitä palauttamaan kestävälle eettiselle pohjalle. Eläköön edelleen eettiset olympiaurheilun ja urheilun arvot, missä rehdisti taistellaan, rehdisti kamppaillaan yhdessä ja ajatuksella parempi voittakoon.